Erittäin hyvää morjesta. Tällä kertaa olisi agendana tehdä hatsapuria. Mutta ennen kuin lähdetään hatsapurin kimppuun, niin haluan kiittää kaikkia uusia sekä vanhoja tilaajia sekä erittäin aktiivisia katsojia. Kiitos! Hatsapurihan on täällä Suomen maassa tehnyt hyvinkin ansiokkaasti tunnetuksi Haapasalon Ville. Mutta tällä videolla ei mitään Haapasalo tulla näkemään, vaan tehdään nyt sitten ihan Jeenon keittiössä Jeenon tyyliin tämä hatsapuri. Ja tähän hatsapurihommaahan me tarvitaan ihan ensimmäiseksi raaka-aineeksi vehnäjauhoja, sitten kananmunia, huivariinia, kuivahiivaa, kermaviiliä, sitten kermaa, piimää, vähän vettä, sitten on juustoina mozzarellaa ja hallajuustoa. Ja ihan lopuksi vielä suolaa ja sokeria. Semmoista on ne raaka-aineet ja rupeaa kyllä pikkusen haiskahtaa Kenwoodin hommalta. Mutta mikä siinä? Pistetään kentsun mylly pyörimään. Ja siihen kentsun patahan me ruvetaan nyt sitten värkkäilemään tätä taikinapohjaa. Otetaan näitä vehnäjauhoja. Pistetään 8 desiä niitä tonne kippoon. Siinä on 2,5 desiä. 5 desiä, 7 desiä ja 8. Sitten otetaan tuota suolaa. Tätä pistetään semmoinen pikkusta vajaa ruokalusikallinen. Liton verran. Sama homma tämän sokerin kanssa. Kouhastaan tuolta pikkusta vajaa ruokalusikallinen sokeria. Sitten tuota kuivahiivaa. Tämä on 11 gramman pusseja, niin semmoinen pikkusen vajaa pussillinen riittää tätä. Ei tarvi ihan koko pussia pistää. Noin, mä pistin about 0,5 pussia tätä kuivahiivaa. No niin, nyt meillä on pöntössä kuivat aineet. Pikkusen sekoitellaan niitä. Otetaan tuota oivariinia. Tätä sulatetaan semmoinen noin 25 grammaa. Tää nyt on ihan täysin arvio palttiarallaa. Ei perustu mihinkään loogiseen päättelykykyyn, mutta olisiko se nyt tuossa? Kutakuinkin tuon verran. Voisi olla 25 grammaa. Jos haluaa olla tosi tarkka, niin sen kun mittaa. Kermaviiliä ei pistetä koko rasiallista, pistetään noin puolet. Eli se olisi noin 100 grammaa, mitä tänne tulee sekaan. Siitä lapioidaan vaan sinne. Noin puolikas. Noin desin verran vettä mulla on tuossa jo valmiiksi mitattuna. Sinne sekaan vaan kermaa. Noin desin verran. Enkä ala mittailemaan, vaan pistän tästä ihan niin sanotusti perstuntumalla. Noin, siinä on desi. Ja tämän piimän kanssa ihan sama homma. Eli noin desin verran lurautetaan tonne sekaan. Noin, siinä on desin verran piimää. Sitten tämä sulatettu oivariini, sinne sekaan vaan. Tämä oli itse asiassa aika kuumaa vielä tämä oivariini. Mikrossa sen tuossa pyöräytin. Annetaan tuosta lusikalla vähän ensi alkuun vauhtia ja sen jälkeen pistetään Kenwoodin mylly pyörimään. Kapastaan sitä taikinakoukustakin kaikki taikinat tuonne pönttöön messiin mukaan ja peitellään liinalla. Ja liinan allahan toi koko komeus saa olla nyt ihan yön yli ja siitä sitten jatketaan. Se olisi oikein kaunis tämmöinen syksyinen päivä meillä tässä käsillä ja olisi aika jatkaa hatsapurin valmistusta. Ennen kuin lähdetään rauttaa tätä liinaa tästä pöntön päältä, niin raastetaan se hallajuusto. Tämä mozzarellahan meillä on täällä valmiina jo raasteena, toisin kuin tämä hallajuusto. No niin. Siellä on hallat. Hallojen sekaan vielä toi mozzarella. Pikkusen sekoitellaan, että tulee oikein tämmöinen kunnon juustomiksaus tästä. No niin, juustot on sekasi. Tuoksuu kyllä niin hyvältä juustoselta setiltä. Tää jo nyt tässä vaiheessa tekisi mieli tätä ruveta ja maistelemaan, mutta maltetaan vielä hetki.
Sitten pyöräytetään uuni tuosta ihan maksimiasetuksille lämpiämään. Ja mulla kun sattuu olemaan tämmöinen pizzakivi, niin mä pistän tän jo tonne uuniin ottaa esilämpöön. No nyt kun ollaan saatu nämä kaikki inhottavat esivalmistelutkin hoidettua alta pois, niin voidaan siirtyä tähän pääasiaan ja ruveta vilkuilemaan, mitä tämä hatsaporitaikina tässä vaiheessa näyttää ja onko se vielä edes elossa. Otetaan alkuun tähän leivin alustan päälle hieman vehnäjauhoja. Sitten tämä pöntön asukas täältä kumotaan jauhojen päälle. Noin, se meinaa tarttua nyt näköjään ihan joka paikkaa kiinni. Ja tästä määrästä pitäisi saada noin 2 hatsapuria aikaiseksi. Katsotaan kuinka käy. Joo, siitä nyt sitten keskeltä poikki ja siitä sitten pyöräytellään semmoset sopivan kokoiset kiekot. Noin, siinä on tää mun kiekko valmiina. Sitten pistän tuota juustoa sinne väliin. No niin, siinä rupeaa olemaan kunnon juustonen setti nyt tässä hatsapurin päällä. Toi riitä. Tästä nyt sitten ruvetaan taittelemaan sivuja tänne päälle. Näin ja tosta noin. Sieltä sillä viisiin ja tosta tolla viisiin. Okei, siinä on ensimmäinen hatsapuri valmis. Tää vähän meinas tuosta hajota toi taikina, mutta tässä onkin se hyvä puoli, koska tuohon keskelle kuuluukin tehdä tuonne pikkuinen reikä, niin se nyt tuli vähän siinä niin kuin vahingossa itsestään. Sittenhän mä oon tässä vähän omi pikku kätösin askarrellut näitä leivinpapereita. Yrittänyt tähän niistä semmosia pyöreän muotoisia suunnilleen, että se on helpompi sitten livuttaa tää hatsapuri tässä leivinpaperin päällä tuohon kuumalle pizzakivelle, niin nyt tää hatsapurihan pitäisi saada tähän leivinpaperille ensin. Siitä rivakka ote tästä hatsiksesta ja tohon keskelle. Ja seuraavaksi vielä se voidellaan munalla. Siinä se hatsapuri nyt on sitten ihan paistoavalle valmiina. Seuraavaksi se pitäisi siihen kikkailla kuuman pizzakiven päälle. Siinä onkin sitten kuumat oltavat, ettei polttele näppäjänsä siinä kuumassa kivessä. Paistoaika olisi noin 10 minuuttia ja sen jälkeen vielä voidellaan voisulalla. Mä käytän tuota oivariinia siinä itse. Ja sen jälkeen sitähän me päästään maistelemaan. Ja sitä mä odotan todellakin innolla. Hot. Ja tässä joutessa odotellessani ajattelin, että pyöräytetään nyt se toinenkin hatsapuri siihen odottelemaan valmiiksi. Tää on kyllä todellakin juustosen setin näköinen tällä kertaa. Ei voi kieltää. Onko se sitten hyvä vai huono juttu, niin sehän sitten ratkee näillä näppäimillä. Näin ehkä vähän jälkiviisaanakin voisi sanoa, että kyllä tänne jotain lihaakin voisi kyllä laittaa väliin. Ja tämä pelkkä juusto ei ehkä ole ihan kuitenkaan tarpeeksi. Tällaisenä mä heittäisin tälle hatsapurille arvosanaksi semmoisen 8,5. Mutta jos tänne väliin vielä höystettäisiin vaikka veetburstia, kinkkua tai jotain tämmöistä, niin kyllä se arvosana siitä vielä nousisi. Mutta ei tää nyt tällaisenäkään jää syömättä. Tämä video nyt olisi niinku tätä myöten tässä. Muistahan painella sitä peukaloa ja tilata kanavaa, niin saat aina ne ilmoitukset, kun uusia videoita tulee, etkä jää mistään paitsi. Nähdään sitten taas ensi videon parissa. Se on siihen asti. Moro!